Moro moro taas kaikille, se on Jonts täällä ja nyt alkaa meidän CSGO komp Komppi. paska, mikä vie, niin eka jakso. Ja täällä on Maiki, eikä Mitse, minun kanssani pelailemassa ja tässä nyt tää warm appia odotetaan, että se loppuu. Niin, että Ei oo pääs mitään oikein. Häh? Ei mitään pro-jätkiä nää vihut. Ei ehkä. Meillä on tänään kyllä ollut semmoista settiä CS. 5 peliä voittu putkeen ja se olisi rankki nousta pikkuhiljaa. Jep, että jos tää nyt kustataan kun kuvataan, niin aletaan jo pikkuhiljaa tympäsemään. FPS toimii, ei me alle 60, niin hyvä on. Ei rupia laggaamaan. Miten tuokin sai? Nimi Jantturi. Ai. Mulla on muuten aika ikävästi. Kato Mac 10, 14 HP. Mitäköhän tekis? Vittu se onkin taktisella selkeä. Sehän alkaako tää matsis, kun meillä on joku Elmer-potti tuolla. Jantturu vähän. Elmer sille. Settiä vois avi. Jaa, mä sain Mac 10 jonkun. Eiks mun nouskooppia ikää? Settiä. En tiedä. Mä ostan Tech9 Isaki. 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 Joo, semmonen. Semmonen. Näti. Joku tämmönen. Tehtsä. Ja sitten. Alkaako? Niin. Meillä on Everpotti vieläkin. Ois kyllä vähän se ikävä, jos se alkais. Hyi, sieltä ammuttiin. Ois yrittää klokkiin vähän nappailla tappua. Ok. Oh fuck. Mä veikkaan, joo se tuli. Tää muuten alkaa. Joo, mäpä ammun nää vielä nää. Haulalla vois tulla. Ei kyllä mitään huonoimpiakaan on nää viholliset, pakko myöntää. Kyllä me tää voitu. Kyllä me tää vie. Uskosi. Kyllä mäkin. Ehkä. Ei näissä oo mitään. Oh shit. Jos video loppuu silleen eeppisesti, sitten rankki nousi. No vaikka. Osaka jees. Oh, tuplaa! Oh, what a MLG bro, motherfucker. Joo, nyt se alkaa. Koettelemus. No niin, tosta. Noin. Nyt se alkaa. Joo, mennäänpä B:lle. Eikö ei mennäkään, nää Aalla. Ai al. Joo, mennään Aalla. Mä smoukkaapa tässä pistolin randilla. Joo, se on. No mennäänkö me sitten No ei hitto. al. Mehän tää päätätte. Settiä, mulla kato pommi. Hyi! Ei! Hyvin alko. Missä se oli? No kun en mä voinut mitään, kun mä olin jättämässä showgranttia, niin tiimi ei osannut mitään. Ärsyttää. En näe koskaan tässä showgrantteja. Väistäpä oma hyvin. Sitten kun mä nostan niitä. Minussa on muuten smokottaa junglea, mutta kun mun pitää näyttää, että tulee vähän sen, kun en nossa niitä, miksi niitä sanotaan jotakin glitch-heittoja. Että ne menis sinne. Sitten tuota kaukka. Hävetti pistol round, pahanakki. Pahanakki, vielä terrosaittilla, niin. No ei se terrollinen haittaa melkein mitään. No aha, mä en saa oikein mitään. No, se on sitten ekon paikka. Mitse ostapa mulle flashbang. En mä voi, ei voi dropa. Mikäs se tää? Smoketaan. Tätteräkkä katokompa. Mikäs tää? Milloin sä tämmöset se on? On sitä aika. Ok. Oho, heti vahingossa vissiin flashbangi. Eiku, en mä tiedä lenskö se mun smokki. Lens.
uhkarohkea juoksu tapahtui tosta äsken. Kellon pommi? Missä meidän pommimies vettää? Vielä. Oho, mä ammuin vaan se tiimitoveri. Hei, täältä löytyy famas. Kun äsken oli tuo rentua, niin en äsken ollut varovainen. Mutta nyt kannattaa olla kohta pännit. Oh shit. Mä oota. Älä kuole. En tietenkään kuule. Hyvä. Mä pääsen plänttäämään. Settiä. 2 edua tässä eräs. Aika... Hyvä. Mulla ei vielä mitään, mutta kyllä se tästä. Mistä se tulee, tiiäksä? Hei, tossa päällä, tuu auttaa. Ei tarvi. Hyvä. Mä hoidin jo homman. Kato, 3 edua. Tosta on pesari. Famas siitä. Ei tarvitse... Hei, annakko famasi? Häh? Annakko famasi? En muu. Miksi? Janttu. Sanotais. Mä oon parempi kuin sä sille. No ei mennäkään, mennään B kerrankin. Oliko sä juoksemassa jo Aal? En mä. Tuo yksi jantturu meni ton. Vedän tän taktinen tosta ton smokki. No hurja olikin. Eikä ollu. Noin taktis tonne ikin. Et ookka. Mä niin OP. Mä näytän. Missä ihmeessä siellä? Ihme. Varo pysy hengissä. En pysy. En jaksa. Ai. Missä se ampu? Semi ikävästi blokkasi kun X jätki tuossa. Sitä midistä tulee 2 jatkoa. Ei. Mitä on tiimeitit? En kukka ei kattonut tuota. Ei. Tee se. Hyvä. Oh my god. Mun FPS teki heti settiä. Mitä tää heittää? Apua. Oh shit, täällä on 4. Apua. Hyvä. Ihme lageja tuli. Mulla. Eikö? No mulla teki FPS sekkoilee yhtäkkiä. En tiedä mitä tuo äsken. Mulla on lakipiikki. No niin, nyt se lähtee. Mun SG-setit. Smokataan aina ne sinne. En mä uskalla ehkä smokata. Et uskalla. No kun mä pelottaa. Smokata, kun mun pitää mennä tälleen tähän smokkaamaan. Joku tommonen smokki. No se on vähän pelottaa kyllä. No ikävää kun tulee jokin flashbangia naamaan tuolta. Ei. Toi ai piste. OMG, siis otatteko just kaikki tämä me ensimmäisenä? On temppelissä. Ok. Täällä on niinku ne 3 tyyppiä ottaa mä me eka. Nää. No niin, viimeinen vielä. Se on se. No niin, se. Tää on kyllä aika eetstä varmaan tää matsi. Voi olla, jos me terroilla voitetaan. Jep. Mennäänkö uudestaan? Joo, mennään pois. Mitähän paskaa sen frontissa? Ei mitään. Ei keksi mitään. Joo. Mä tiedän tässä, mutta... Settiä. Niin, tietenkin. Mihin sun ääni katos? Ääni mens lähtee vähän niinku. Alkoi puhuille. No ihmi janttu. Volume laski. Meni vähän kato. Tuo ei pärjännyt, mulla oli liian nopeat refleksit. Ei, tuolta tuli joku. Mitä sä... Mä ampuin sen justiinsa. Olippa sä hias. Mikä ihme. Mä olin vasta kävelemässä. Mitä sä sille... Miksi sä juokse? Janttu. Ei huvita. Mua pelottaa, älä seteltu, älä tuu sieltä. Tää vaan sille, ei vielä. Nyt se kuoli takki. Janttura. Missä ne on? Tää hoittaa. Se tulee. Nyt tää tappuu. Voitko olla kainkaan matsin ton jälkeen? Joo, vois. Mitä sä mulle laitat? Oho.
Joo. Siellä tulee vähän keskustelupalstoja. Osa 5000. Jaha. Mennäänkö me mihin? Nyt mennään B:lle. Mä näytän. Nyt on mun eissi. Tässä se lähtee. Miksi? No niin, No niin. No niin. Mua puukotti. No niin, se on paha virhe. Se on kikki täältä servulta ja äkki. Se on vuosisadan virhe. Ai. Vittu. Niin, sieltä tulee keskustelua. Auttakaa mua. Jantturoita. Oikeesti. Joo, mä katon kyllä tonne. Mäkin, ei kun mä katson tästäkin tuo janttura. Se. Yi! Ette kuse siellä. Onko se viimeinen? Se on joo, viimeinen. Joo, mä tuun ampumaas. Mä ammun sen. Mä ammun sen mut. Ei. Mä jaksa hakea sitä. Tuo on itse asiassa vuosi. Ois tekki periaatteessa. Tossa sä kuolet, niin mä lähden karkkuun. Mä ossuin vissiin siihen. En mä mitään kuole. Rennotte. Podessu. Motti. Settiä MLG. MLG. Tää on ihan Tää on ihan perus. rakkipeli. On. Tää on kyllä... Nyt tulee semmonen peli, että... Tän kehtaapa upot. Toisinko pari tai viimeistä. Niin. Terveet varmaan ne pari sattaa videota. Mennäänkö me B:lle sittenkin nää mennään omat? No ei me mitään semmoista. Mä oon täällä jo... Oho, smoke kyllä kusos. Niillä on oikeas pinkit nuilla 4 jätkellä. Ok. Hyi! Mä sain... Oh shit. Temppeli se onnis. Kyttää siinä. Mä ollaan kato hartusgranaatteja nopeasti ehkä Varo vappasta. jos temppeli siitä voi olla joku. Mä tiedä kannattaako sun hakea. Omat menee Aalmessakin joo. Pipelsi tuu. Ne osoitti meikäläisen avikko. Oh shit. Oh shit. Siinä on 4 paikka. Fuck. Junglessa on varmaan yksi avikko. Siinä meni? Joo. Ei mun aimikusse. Hyvä, flattaa. Se kattoo mua nytte. Se voi ampua. Ei, en mä voin. Ei oo sitä nyt tehdä tolle, mutta ihan sama. Mun sit piihuppilla veteen. Se olisi ollut muuten mun eissi. Ehkä. 4 kun se olisi ollut, mutta ihan. Höh. Me ei mua sitä kiinnostunut, kato. Jaha. Smoke. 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 Jäi. Joo, varmaan silleen... No vaan. No ei mä ainakaan tottele ketään tommosia niikereitä. Tää mitä li onko. No niin, kato se kuoli. Jokin uusi natsuja tulla määräilee meikäläistä. What the hell? -94. Oli mulla kyllä vähän säälittävää, mutta kun se meni kyykkyyn ikävästi. En ole lähdennyt nun järkevää pelaajaa, joka osaa mennä kyykkyyn. Mutta no, kyllä te voitatte. Hieno flashbang. Mä tein harhautin sen junglissa olevan jantturu. Ei se kyllä, se vaan katto silleen siellä vuotteen. Kaksi siellä junglassa. Tein vähän ultimate magia tuohon. Nyt sä et tehnyt siihen mitään. Oh, Aha. fuck. Mä osuin siitä. Don't peek. Se piikkaa, varo. What the hell? Mitä? What the hell? Ei. Mä sanoin, että se what the hell. Joo, mä vähän kuuntelinkin, että joo, mutta mä nyt tonne B:lle. Ehkä vuosi säälistä. Kyllä me voitetaan tää matsi. Ei vähän veihtä. Ihan eetstä. No toivottavasti. No on, jos se musta jää kiinni. Mutta susta se ei jääkin, musta vähän tuntuu. Se jää musta kiinni. Jokaisella roundilla. Ihan kiva kun listaa FPS koko ajan. Joo. Hyi, tänne tulee! Ai että. Ai paska, mä oon 28 HP. Mä varmaan blokattiin, koska mä oon päässyt Ei se nopeasti. oo Seidä blokkas sun. No sit tosta näkee, mä ammun se, kun se tulee. Se karkku.
Mä ajan tänne. Vihu vaan juoksee tänne. Olla jantturusti. Mäkin voisin tulla sinne. Ei, mä en voinut mitään. Mä en osunut siihen. Kuoli yköstä. Joo, hyvä. Ikävä hyvä flashbangi tuli sieltä vaan naamaani. Oh Oho. shit. Otas itelläkään äänipete. Häh? Otas itelläkään äänipete tässä videossa. On siis se ikävä. Koota Se sen on. kommentissa. Mitä tuu mummo ja pappa sitä pelaa. Hei, täällä on tää. Nyt ois vuorossa. Se. Jee. Ammu se. Oo. Tästä triksot. Oho, ei Ja sen tuo se on. riittänyt oikein. Ei sen se riittänyt, kun 180. Sä et oo koskaan triksuttaa, kun sulla ei sen riitä. Aale. Taas lähtö ääni. Kun päivän purut paskat. Kenenkäs tykkää se olla? Tonne vähän, tommonen janttu. Oi paska, mä kuolin. En kuollutko. Mä jo luulin. Sä kuul. Mä jo luulin, kun... Riittää. Mitä tuo pärisee tuossa? Mihin? Mä näytin, miten se otetaan. Siinä portaissa tässä siinä onks. Ai, se ampui sieltäkin. Siinä portaisen tapassa. Joo, mä... Tuossako? Ei. Okei. Siinä toisella, vasemmalla, oikealla. Joo. Jos tuo kaveri kuolisi vaikka tosta eestä, niin olisi ihan semi. Sielläkin. Mä en nyt oikein ymmärrä tätä. Mä en ymmärsin tää sittenkin. Junglassa ehkä voi olla, en tiedä oikein. Okay. Mä hoidan te. Älä hoida sitä. Oho, en hoijakka. Mitä se ei hakenut pommia tuolta? Oh shit. Tätä on naikit Miinus 77, yksi on siinä saiktilla. Where are you going? Pompis ei. Oh my god, taas tuli tämmönen lakipiikki. No ei se haittaa, koska en mä elus. Liiku. No niin, mehän nytte. Ei se oikein pärjännyt. Ei se ole mitään. Pahoittelen ehkä tulevista taustaäänistä. Sieltä kuuluu rääkäs. Joo, koska porukkaa saapui taloon. Ikävästi. Ei tänä ulos. Ei tänne ulos. Joo. No ei käänni katsojat nyt. No häippösti. Joo. Oho. Smoke vähän kusi. No joo. Pientä vikkoa. Joo, pientä. Se ei varmasti, että mä oon tässä. Temppelissä on varmaan yksi. Jos se uskaltaa vaan tulla, niin... Joo, VH. Hyi! Miten se mun viereen pääsi? Ei voinut, että meikä on tuossa. Kunnon VH. Kunnon häviä. Oho. Turpaan tulleet, että heilahtaa. Ei me voitan tänne, vaan terroris. No, mä en osta keyboardia, mä ammun ne tällä. Millä sä ammut? Tämmösellä. Tommonen janttur. Onko mä ostanut muuten kellareita? Koska mä otin äsken sitä rentua, niin onko mä unohtanut ostaa nekin. On se aika säälittävää. Ois se vähän. No varmaan 2 avia siellä. Ja nyt mulla on jotenkin FPS heittää settiä. En tiedä mitä tuo heittää, mutta... Katokko napata? Ok. Kyllä me vielä voitaan. Ei sillä solkki. Yes. Mutta selkäänkin tulee mennä ponne. Ja kun mä oot saamut jonkun... Meidän omaa, kun mä vaan yes. Oho. Yes. Täydellistä. Kikkipää.
Ok. Emme seuraa uutista. Ei. Oho, saatiin 5-0 turppa. Ryhdistäydyt jo. No. Ai niin mä oon huonompi kysään, ei haittaa. Niin. Ryhdistäydy. Ok. Mennäänpä nyt johonkin. Et aloita sitä sinä. No sinähän se aloitet. En aloittanut. Sinä jatkot. No Ei sunkaan sitä tarvi aloittaa. aivan sama. Niinpä. Jatketaan mun pelailua. Ei voi mitään, kun ootte niin hittaita tulemaan. No omat tuohon, mä haisin pommi. Janttu. Mä haluan vetää ees, mutta mä käpä kuulemaan. Mä voi enää, mä haluanko. No niin. Aikaa se pommia joskaan pois. Mene vaan. Siellä muuten istuu sä nurkassa yksi. Aivan varmasti muuten. Tuosko? Niin ehkä. Sillä Ei ketteys. siinä oo kettä. No en minä Sitä- sitä tiedä. Älä ammu. Mitä sä teet? Janttur. Ui. Oho. Joo. Oli jo piirros, mutta se ampui. Ei se haittaa, kun tulisi turppa. Jaa, toi taas FPS. En mä tiedä mitä tuo välillä sekoilla. Mutta se haittaa. No niin, tää voittaa 20 HP. Pitäis koostia vihollisia. Is Afka. Mä topo tiedä Afka. Go. Varmaan. Mä en oo se Rettuessa tullut oikeesti kattoo, se on Afkia. Se vaan ampui jonkun. Häh? Niin, sitten tää vettä strippat niistä. Jep. Mikä tuo? Haukotteluääniä. Ok. En ole ennen kuullut ison mursun haukutusta. Joo, se oli setti. Kunnon äkäinen. Korva. Äkäinen läski mursu, ok. Et sä noo vois sanoa. Enpä vissi. Et. Väsyttää. Nukaat sen näppäimistöllä. No on heräsin 10 tänne. Niin te heräsi. Katsotaan oli 11. Tai ekana mä heräsin 10, mutta tarvitsi juosta nukkumaan, kun ei kiinnostanut. No tulla. Kas sä hajottanut mun telkkari? Ei. Hajot, se on paska. No niin. Hyi, toinen flashbang. No oho. Palopommi, no jee. Katsotaan toki ettei selkäänty. Lähdetään Parasta katsomista 2015. Tästä kato, tästä nää. Ei Varmaan. oo sitten. Ei tuo lamppukaan hajettu. Sä et osu lamppuun. Mä ossun. Mä et osunut siihen. Mistä se ampuu? Älä mene sinne, sä kuulet. Jos Nokka tulis haastamaan, se olisi ihan nice. Juuks se Aal? Oma on siellä. Apua, onks sä kuollut? Oo. Säälittävää. Hyi! Jos se tuu... Sinä et sitä stiilaa, mene muualle. Apua, FPS sekkoilee taas. Nice, pahasta onneksi. Hyi. Juoskaa äkkiä sinne. Pläntte, pläntte. Omaa harhautusgranaatti. Se on tappunut jo 3 täältä. Älä yritä, se oli minne. No, se voi tulla komea selkeä. Taas se voi tulla temppelilukka. Niin, vaikka. Vois näin. No, ei tukko. Paljon toi veti tyyppejä. 4. No Matti Ei, syy. et on noin savikko. Oho, kato tää on mennyt luija tää aika. Mikä aika? 7-7. Niin on, se on nyt aarussi aika. Joo, mulla ei kyllä smoke. Hei käydään smoukkaamassa ja sitten juostaan peille. Best idea
2015. 15. Oh, sit Mä se taas olla... vipel. Oho. Ai. No ei sitten, mä tuusin. Meneekö sä B:lle? Lähti, mulla oli pommi. Säälittävää. Oho. Jaahas, VH-meininki. No auttaahan se oikeesti. enää juosta per. No auttaa. En juoks. Se on ehkä... Jos sä ampuisit vaikka 2 tyyppiä, jos auttaa tätä asiaa. Mä haluan ampua nyt. Mitä sä teet? Tee nyt jotakin. No niin, näin. No niin, se on ehkä sun eessi. Koska tää kuolee kohta. Älä pikkaa. AKS mä en oo vetänytkään pitkiä. No niin, se on sun eessi. Se on Helppo kikki, jos eessi. sä häviätte. Juokse P:lle. Tai no, älä juoksekko. Varo. Miten nää piiloo? Siinä mä oon varsinainen. Flashbangi tulee naamaan ja vasen paikkaan, se on. Janttu. Mä olisin mennyt No. suoraan oikealle. No mä en halua. No mikset? Koska mä oon Niinkö sua on VH? Tän taktiikan mä oon tehnyt ennenkin. Minki? Tappanut parit jätkät tuolta jos PL. Mutta se oli, kyllä mulla oli avisilla. No sillä nyt ei mitään väliä. Sun mene äkkiä, jos aika loppuu. Niin janttura. Aikaa riittää. No varmaan. Oho siellä oli yksi. No niin sä sitten hävisit sen. No mitä mun olisi pitänyt tehdä? Oh my god. No ei kerran meni ja se toimi kun Avikalla otti 5 Ok. 1v5. No niin joo. Joo. Mutta tosi sitten se poistuu vahingossa se video. Niin, kun siinä oli semmonen VH-meininki. Ei ollut VH. Niin, aimpotti oli vaan. VH jäi kotiin. Se poistui vahingossa. Vahingossa. Ei sä- Admini tuli, kato. Mä menin P:lle. Mitäs sä? Steam admini, en oo semmoista kuullutkaan. No, mäpä kuulin. Yi! No varmaan se juoksee Glockien kanssa väittää suoraan päähän. 2 kertaa vielä. Joo, se haaskahtaa vähän aimpotteli nyt. Se haaskahan Mikke. Paitsi sinne. Ehkä. Voi olla. Vähän paskahan se. Mitä? Ok. Yksi meni. Jaa, kato assisti. X vissiin menee muuten nyt selkään. Pysyppä vaan siihen. En mä jaksa. Eikö pommi on tuolla? Siis missä? Siis tuolla janttori. Jaa, kato 2 assistia settiä. Mä vähän ammun niitä. Eikö se granaatti varmaan vähän otti damagea niin, minkä mä heitin. Kerran granaatin. Lisää pommi. No, nappaskohan sen pommi. OMG. Tullaan täältä vähän. Älä kuole. Mä käyn kattoon. On tossa jungle. Ne muuten menee vissiin PL. Mä tiedän tietenkin. Mä näin täällä oli. Ei sneakis. Mä jaksa. Mä näin ton tyypin. Se meni istuun. Kannattaako se russata tolleen vaan? Hei, siinä Mitä? se oli! Eikö mä en muistanut, että me oltiin terroja. Mä katson, mitä sä katot sinne päin ja... Mä olin ihan varma, kato, että mä saa sen. Mä vaan ihan huvikseen vähän pelle. selittää. Sä et Jätkä vaan kattoo sinne päin, joo. annoin sille mahdollisuuden yrittää. No, Mä oon kato vähän antelijalla päällä nyt. Ei se osannut sitten kuitenkaan mitään. Mä olin niin sit. oma jaati. Minkä aalit? Te ootte 3 suusta läpi. Jaa, no niin voitto. Jaa, te voititte. Paitsi kun nää jos saa purko. Tapan äkkiä pureiti. Osaan pitää nyt tosiaan kumminkin. Kootasti. No niin. Bännit tuli. Tää heilat. Sitten mä huutin, jes. Mä en tai ostaa vielä mitte. Voisi ostaa oikein famassi. Mä ois ehkä itekin oikeastaan. No ei sulle famassia nyt. Eipä vissi. No ei anta ehkä, mutta mä otis. Eikä kato OP
tästä napataan. Temppelissä oli 3 hetkiä. Ottikseni kaikki? Joku oli ampunut omma. Oho. Mä en edes kerke... Täällä on 2 viimeistäkin temppelissä. Oho. Onko se Eissi? Ei. Ei se mulla... ei, sillä on 3 HP. No mä vettiin... Se olisi ollut mun Age samat jos tullut auttaa. Mä vaan nappipohjassa 3 jätkiä ja sitten 2 vielä juoksui sieltä. No kun mä en edes kerännyt paikalla. Kämänen. En mä kerennyt. No jaa. Joo. Sun Eissi olisi ollut muutenkin aika ruma. No en nyt tii. Hyi. Painajaisia olisi vielä No sinä et oikein Eessiä nähnytkään. No en ainakaan sun Eessiä. Ooo! Tai sitten sillä yhdellä videolla, mutta mä olin niin OP, että ei uskota kuvata. Voi se asettia. Nailspotti tuli tänne. Ei siinä ollut mitään siinä videossa, niin turha. Ei lää seli. Sä sitä... Perin kellekään. Sulla oli joku kämänä. Oho, hiljaa. Enkä. Sillä pilaat. Ei syitä. Tekosyitä enemmänkin. Missä ne, onko ne P-llä? Onkaan ne vissiin. On ne vissin P-llä. En tiedä. Sieltä yhdet 4 aalu. Oho. Vai sä spektat meikäläistä? En ikin. Ammus. Hyvä. Et sä saanut edes sitä. Ei niin, ei ku... No niin, mä kuolin. Ei ihmettä me voitettiin. Se on se, ainakin ei nykyisin oikein, mutta ainakin... On se ennen ollut sille, että kun mä kuolen, niin roundi voitetaan. Ilman, että toista kuolee edes. Joo. Se on ollut se ikävää yleensä. Mua kohtaan. Se on oikein hauska. Niin joo. Ois pitänyt kuvata ne pari ekkaa matsia melkein. No joo, ne ois oikeesti pitänyt kuvata. Tänne on viety 604, 605 ja 600... Mitä me vietiin? Yksikö me vietiin? Hyi! Miten mä osun päähän tota? Oho, nyt kyllä vähän aimpotti. Jahas, mikä No sinne ei on juoksin laittu? vaan kääntyy nää vihua mun suoraan päähän. Hei, tuo vihollinen, jos ottaa pottia haltuun, säälittävää. Ei on ne säälittäviä muuten. Ei se ottaa potti. Nyt on aika säälittävää. Se ei oo ottanut sitä vieläkään. Siitä ne tulee muuten B:lle. Ei ne varmaan tullee muuten musta. Ei tuukkaan, mutta eikö tullee? Jäppä sä kattoo sinne. Mä käyn kurkkaan midistä. Eikö käytkä sillä oma. Me piiloo sen tullee, mä voin ampua sit sivusta. Varmaan mä ammun sut ensin ja sitä mun ne. Ei ne muuten välttämättä tuu. Säälittävää. Kyllä ne... Mä lähen täältä. Onko se poti ottaa? Fluge otti poti. No tuo yksi jos on ottaa ja sitten. On tuolla yksi tyyppi tuolla. Oh shit. Hyi! No aal. Mikäkään tolla ase? Mikä ase tolla oli? Tupa aal. Mä oon. Zettiä. Ei mun selkää. Mitä? Oho. Shit. No. Mä en aatellut ollenkaan. No ihan sama. Tää on helppo, mutta muutenkin. Joo. Niillä on nailspot. Tuo Red Hawk Bunny ei tiennyt otetaan potti haltuun. Ei niin. Ärsyttää kun mä en tajunnut, että selkään tulla. No joo, kyllä me tää voitellaan. Voitellaan muuten. Voitellaan. Tiedätkö se on? En minä tiedä. Minä katon tätä, missä sinä. No mie sinä ammun mä astun. Mä vaan possu. No et se osaa mitään. Osu edes kärpässä ei sitä sentin päästä. Kerran ossu. Tuleeko ne skettä? Tulee sitä granaatteja ja smokea ja... Ka mitä tulee? Joku nailspotti tulee sieltä. Tai mikä onkaan. Täällä 5 tyyppiä ottaa. Nailspotti vettää eissi. Siellä on muuten avikkariikko. Nailspotti. Vilistää pian sieltä. Onko se nailspotti? Ei sitä näy ees. Ollaan 2 muuten tietenkin. No sitten tää on mun klats. Jää sä sinne P:lle istumaan.
No mä jään. Se on mun vuoro. Ammutaanko sua? Nyt muuten pelottaa. Se muuten tupa ampumaan tosta midistä toi avi. No. Mä vähän pelottaa. Hyi, sieltä se Fluke ampuu. Se vettää muuten Acein tyyli. Vuorossa on siinä junglessa justiis. Nail spotti. Oh shit. -82. Tiedän, miltä sai bännit. Mä vaan sinä varovasti otan sen nail spotti. Ei. Pakko vettä jonkunlainen eko. Mä ostin 5-7. Ja mä otan 5 itekin ja menen tonne temppelille. Voi herran jumala oikeesti. Mä sinä, nyt otan kyllä tästä hedu. Ja sitten, no niin, spotti. Mitkä se ois kääntynyt ja vetänyt sua päähän? No vähän mua ois kyllä sitten ruvennut. Aimpotitta. En tiedä sitten. Kohta ois aimpot achieved. On ne peli. En minä tiedä. Oon pyörittänyt täällä asseita. Kun entä tuu. Niin tylsä. Tiis minä amput päät irti. Varmaan tulee aalle mä en tiedäkään. Alla kettä. Hyi mä näin. Sillä on varmasti kun ei Mitä viipi. taas tehes? No sitten. Tiimetit kyllä kusseja aika pahasti. No, me pystyttiin tänään nukassakin tää. Oho. Mitä? Aal. Messää sieltä mä täältä. Toimii aina. Oh shit. FPS, no niin, hyvä. Hyi! Mä en aatellut. No se oli jo sanonut. Oh shit. Oispa näin meikäläisen. Mä oon kukkia katoista, mä katsoin seinää, sitä nyt ammutaan. Ihme jantturi. Yritä vähän. Eikä me voitatte. No kyllä me yks No, naispotti voittaa. Mä luulen, että meillä on oikeesti hyvät tiimit. Meillä on paskat. Tästä tulee taas pitkä peli. Jep. Aina kun me kuvataan, niin menee aina tälle. Sitten 20 minuutissa vetti yksi peli. No joo. No niin, eihän sinä mitään. Joo, mennään vaikka koko sakki temppelle. Ai. No varmaa. Tuka P:lle muuta. En tuu. Täällä onko se Naatti käiseeksi? Onko ne peli? Ei vielä mitään reaktioita. Jaa, se oli naispotti. Mikä täällä vilisti? Hyi. Ampuu. Onko ne Ei. peli? Kun lavettiin päähän. Mä en tiedä missä niinku te ootte. Mitsi siellä viimeisenä. Se plänttää. Hyvä. Ei, mitä se ei ollutkaan se. Ei. No ihan loma vaikka hävittäisi yksi. Ei kun ei ookaan muuten. Ei Rankki oo. Otanpa pelaamaan. Se on sun syy. Kikki Otta pää. miten niin. Nyt mulla lähtee semmonen. Niin Mutta sanottu. rankki voisi melkein nousta. Unohin sen. Niinpä. Pakko voittaa. Pakko. Lähtee. Nyt mä muuten yritän tehdä yhden jutun. Oh. Mä vaan aion tehdä tämmösen kunnon silver-taktiikan. No. Ei onnistunut. Yritin russata tuo tyypi. No mitä tuo AVP tulee tonne Samperin niinkö P:lle? Menis sinne niinkin muualle. Oh shit. Ailspotti veteli heti. Hei, johtaako Nighttopo sillä lagga? No ei, se lähtikin liikkeelle. Se. Hyvä. Mulla laggas totakin tai sulle. Joo, sä pystyt siihen. Ai mä pystyn siellä, oli helppo. Ei, fuck. Me tulee peili ja sitten mä oon siellä. Näeti. Pakko voittaa te. No joo, nyt mä oikeesti rupian pelaamaan. Mm. Kun mä ärsyttää, kun nyt tulee se AVP. Me piilu. Älä piikkaa. Kun se tulee, niin sitten joku AK vettää mua päähän. Just. Joo. Ikävästi tämä päättyy tämäkin matsi. No älä on noin epätoivon. No mähän oon. Koska tiimetit ei saa ketään enää nykyään.
Sen ei milloin kauan se meidän tiimetti on saanut jonkun. Sä oot saanut ja en mä tiedä, on mäkin saanut jonkun ja... Nailspotti nappasi äsken Negevillä yhden oma hedun. Just. Tuleeko ne... No jes Nailspotti. Noniin. Mennäänpä Perkko, kun Sakki täällä sotti täällä. Eiku on sit. Tietoikin... No ei, se on B-lä. No niin. Laittu Nailspotin harhaa, no niin. Mä luulen, että mä saan sen hedulla. On hiljaa. Auto! Älä nyt jaksaa. No kun tuossa oli vihu, se vaan ampuma. Mä yritän paniksa hyppeä, jätkä vaan kattelee tossa. No ei kiinnosta. Jos me tää voitaan. No kun mulla on jotakin FPS just sekku, niin mä en voi mitään. 2 tyyppiä otettu. Se on muuten mun 3K, se uskaltaa tulla. Fluke. Mä kuitenkin hävitän te. Ei! -71, ettei voi kustaa. Ihan oikeesti nyt. Ei, täällä on kummallakin AVP ja kummallakin lovit. Joo, tossa on AVP. Oh my god, just kun se... Fuck. Slayer joutui perääntymään, koska tuli polttopullo. Ammu se. Hyvä. Huhhuh. Jaa, mä oon tappanut 2 pomminkantajia. Onko sulla rahasta kuin M4 tai joku? On. Ostatko mulle, kun mä halusin kitit ja... Noin niin. Kiitos. Jaa, ei se haittaa. Onks sä yksi aal? Joo, mä tuun sinne. Mä kyllä kerkeä mihinkään kohtaan. Mene varmaan tuutten. En tiedä. Eipä vissi. Tuleeko? Apua, mä oon flashbangi. Ai, auto, temppeli. Sit se ampunut. Come on, siellä oli autosniperi. Oh my, vähän noobeja. Yes. No. Yes. Tää on aika hyvä. Oh my god. Se meni mun eelle ikävästi kyllä. Vetikö se? Pitäisikö? Ei. Sain 4K. No ei mitään vetänyt, 3K se veti. Onko sulla rahaa? On mulla on se sen verran. Onko? Kysyy vaan. Vaikka ei kyllä siihen, että mä olisin sulle ostanut. No ei niin ollut, mulla oli 6 tonnia. Sen takia mä kysyinkin. Oisin joku kummi ostanut. 5-7 olisi ehkä. En kyllä tiedä, ehkä P250. No eikä flashbang. Eikä harhautusgranaatti. Jos nyt sitäkin. Ei kyllä siihenkään ollut varaa. Ei Oli vaan 2 euroa. No niin, oma alkoi vetelee settiä tuolla avilla. Minähän en piikkaamaan, on nyt kyllä... Oho, kyllä omalla toimii kyllä avikäse. Se menee sunkin eilen varmaan. Sitä mä edes siinä. Nyt muuten pelottaa. Pomminkaan tai kun on täällä varmaan ne loput. Oh shit, flashbang. Joku voisi niinku tuo tiimeetti voisi auttaa mua. En tiedä kyllä mitä se teki. Niinku ihan oi. Hyvä. Vielä 1. Se on mennyt. Janttura. Ei. Ei mulle kustaa. Siis toi niin säälittävää jo sulta. Hyvä. No se oli vähän säälittävää kyllä. Mä myönnän sen. Oli pakko kyllä myöntää jo tuossa. Meillä on kaikilla melkein samanlaiset statsit, niinku semmoset tasoiset botsit, että Niillä on joo. Niillä meidän viimeinen vaan vettä alle 30 pistettä. Niillä on nailspot. Tässä Ok. kellokin. Jaa, yli 6. Oho, tähän me matsi mennyt kyllä aika pitkäksi. Yli tunnin varmaan. Ikävää. Uppaamaan joskus. Joo. Pitää laittaa. Ei, miksi mä haastoin? Enääkään ei. Miksi tuokin meni haastamaan? Se on sitä siinä. Miksi tää ei ampunut vasta? No ei sillä mitään väliä. Hyvä. Hyvä, te pystytte siihen.
Väsettiin. Ai, veti tu... Oh shit. Ei. Tähänty. No niin. Lukee veti täys kai. Eli ees. Siis Jatetaanpa onkin. pakko voittaa tää. Mä voin mitään. Joo, mä ostan pistooli, ei voi muuta. Mä ostan kitit. Nyt pakko pelata tosissaan. Jos mä saan yhdenkin tyypin, mä oon tyytyväinen omaan suoritukseen, koska ei oo pistooli. Älä mene siihen, ettei se avikkana. Joo, mä menen tuohon. Hyvä. Saatiin eka äkki. Jees juttu. Joo, hyvä juttu. Kun kukaan nyt menisi piikkailemaan kauheasti, niin taas kyllä aika mei peli. Oh my god! Vähän oli kova. Akisseen aviin tuolta. Ei! Miksi kaikki huntaa? Ei oikeesti. Sitä niinkö ootte? Mä täällä en rakkaa hunttaa. Meidän paskimmat hunttas niitä. Meidän kustin te. Tai kustin. Ei ne tullee tonne taloon. Hyi. Ai se on sinne talossa. Varo. Sillä on AK. Hyvä. Yes. Merkku. Siitä itelle. Saatas siis tasapeli. Nyt Tarvitseeko joku asseita? Annan tuolle asse. Ei. No ota sääsä. Ota itse täältä ja tosta tommosta ja... Settiä. Sain muuten savukranaatin ilmaisen tuolta. Se oli ihan hirveän kauan kun mä tappoin se. Tulskoon nyt, tuu munkaan aallopakkas viitis. Okay. Mä että ne vois tulla ehkä nyt ne. Niin, Tullut tänne 10 euroa. Se oli niin kauan kun se flare oli Se oli niin kauan. He tulee tänne. Tuleeko? Ja se oli nailspot. Tulee tänne. Sä et nyt ole huomannut muuten sitä. Huomasin mä sen. Sä et ampunut sitä kuitenkaan. Ampuun mä sitä, mä olin assisti sit. Joo. Mä jo luulin. Please ottakaa niitä omat. Hyvä! Hyi. Yes! Missä se viimeinen? En tii. Yes. Ei voi annakkaan nää hävit. Yes. Tää on voitto. Nyt istaan. Kahte. Kaikista. Mä istun niin paljon kun mä en istu niin paljon. En mä sano sitä. Mutta voitto. Kyllä mä nyt voitan. Tää on tiukka match. Vähän makia suojata. Sitten kun rank uppi kummallekin, niin ai että. Se olisikin mahtavaa. Sitten menee ainakin ääni. Ei ne muuten... Olisiko nailspot? Hei tänne tulee, ne tulee tänne, että naati. Tulee Aal. Joo. Ei, ne on 2 jätkää siinä. Varo. Hyvä Jan. Hyvä, viimeinen. Se on varmaan siinä. Mutta en tiedä, ei elä. Mitä tapahtui? Ei. Sillä on vissiin aika vähän HP. Se on siinä ihan siinä jossakin. Mitä vittua maa? Joo meikä. Yes. Oscar Jee, ei ollut. Oliko sulla? Joo, se on. Ei. Se on mun ja Maikin puolesta taas moro.